vaata, lippuista avataan. Valamme rilloistaan, isi pääsee kapakkaan. Pienet lapset, vanhukset ja laitteet monenmuotoiset. Pelle jatraa näytöksiä, kun aururaikaan. Rahalla on. Miksi törmäilyautoissa on törmäily kielletty? Kaikki kulkee radoillaan ja kameratkin valvovat. Siis ympyrässä ajamme ja muihin emme törmäile. Turvamiehet pyytää vaan. Sillan laukut avataan, kun kassakone kilisee, sähkösilmät tarkkailee. Kaikki kulkee radoillaan.